Ei tässä mun kädet on loppu. Meitä ohjaustehosta ei oo päällä ja sitten joutuu vähän niinku vääntää, eikä tämmöselle, kun ei ottaa podia oikein, niin tuttaa loppuu. No oishan sulla tunti aikaa mennä nyt tässä salille, tässä välillä. Ei, kyllä tässä täytyy ottaa rauhallisesti nyt. Kyllä muuta on mennyt ihan hyvin. Et nythän meillä on, tässä yrittää Blomqvist päästä ohi. Me ollaan 5 sekuntia perässä ja me ollaan ajettu niinku vähän samaa tahtia tossa. Joo, mites kaukana te ootte Arista? 30 sekuntia. Tuo pari pitkää pätkää, niin me ollaan jääty, kun on vähän tullut sellaisia tasakaasukurveja, kun ei ole käsissä ollut voimaa. Se tekee nyt noi spoorit, hiekkaspoorit tekee niin raskaaksi ton ohjauksen. Ei lumella ja jäällä niin on, mutta spooreissa. No teillä on renkaat hyvin kestänyt. On, ei, auto on fantastinen, todella. Auto menee kyllä, mulla on parempi kone vielä kuin Monacossa, se lentää kyllä. Mites teillä on erilaiset laatikot Arin kanssa? Sulla on vähän lyhkäsempi. Ei, kun meillä on sittenkin samat. Se oli yksi mahdollisuus, mutta kyllä meillä on ihan samat. Pelit on samat. Mutta siinä on vähän nyt vielä sille enemmän, että Ari vie autoja, taas mulla on niin, että auto vie miestä välillä. Et sen verran on eroa. No mites kuvittelet, että sä saat Stigun ohitettu nyt seuraavalla pätkällä? En tiedä, se on oikein nopea pätkä, että me on tuo lyhyt laatikko, että toivotaan, että pääsin, mutta kyllä mä elätän toiveet sit siitä eteenpäin. Se on nimittäin erittäin nopea pätkä toi seuraava ja miten meidän huiput riittää. Miten kaukana sitten Valtteri ja Hannu on? No eihän ketään ole kaukana vielä. Mä en tiedä, Valtteri on varmaan, olisiko 15-20 sekuntia perässä. Mä en ihan tarkkaan tiedä, mutta luulisin, että sen verran 20 sekuntia ehkä.